Lerkan tilalle etsitään uutta yrittäjää tai yrittäjiä. Tilan kiinteistöt tulevat vuokralle ja karja sekä koneet ovat ostettavissa. Tässä olisi siis mahdollisuudet aloittaa maatalouden harjoittaminen täydestä tuotannosta. Tilalla on toimivat tuotantotilat, hyvin tuottava emokarja, vakiintunut arki ja kaikki tarvittava päivittäiseen tekemiseen. Tilalle etsitään uutta toimijaa, koska meidän perheen työ- ja elämäntilanne on sellainen, että muutamme toiselle paikkakunnalle 2027 aikana. Tilalla on niin hyvät edellytykset emolehmätuotannon jatkamiseen, että karjanpitoa ei kannata lopettaa, jos vaan oikeat henkilöt työtä jatkamaan löytyy. Ensisijaisesti tilalle etsitään vuokraajaa, mutta me olemme avoimia erilaisille esityksille toiminnan jatkamisesta. Kokonaisuus sopisi erityisesti nuorille tilanpidosta kiinnostuneille, joilla ei ole omaa tilaa saatavissa suvusta. Navetoissa on tilaa enintään 120 emolehmän karjalle, nyt tuotannossa on vähän vajaa 100 emoa. Tilalla on luomutuotantosopimus Atrian kanssa. Rehut pyöritellään isoihin paaleihin tilan pelloilta 260 hehtaarin alalta. Tilalla on panostettu paljon laidunnukseen. Meillä on high tensile aidattua peltoa noin 70 hehtaaria ja lisäksi 17 hehtaaria rantoja ja metsälaitumia. Tilalla on hyvä konekalusto ja pihatto on hyvin varusteltu. Kun rupeaa kiinnostamaan, niin saapi soittaa. Mielelläni annan lisää tietoja.